opintojaksossa, opintotunneilla tehtiin hänelle muutamia näyttelytöitä, hänen omia töitä. Toteutettiin, toimittiin niin kuin alihankkijana ja tekijänä, käsityöläisinä. Niin siinähän me tutustuttiin siis aivan mahtavasti. Että se ei ollut pelkä opetustilanne, vaan se oli jo tällainen niin kuin yhteistyö. Yes, now Ilmari Tapiovaara came from a multi-talented family in Hämeenlinna with several sisters and brothers, all talented in artistic ways. So the background, kind of growth years as a youth were kind of saturated with this mother's support of, you know, becoming, cultivating your artistic talent. And then he came to Helsinki to study at the Central School of Applied Arts to becoming a furniture designer. Artistic director of the school told him that don't go to the industries because that's the evil. Do private commissions where you can foster your artistic creativity. But that was exactly the opposite that Ilmari Tapiovaara wanted to do, because he wanted to do according to the Nordic ethos of modernism, to create modern furniture which are affordable so that all people can buy it. Uskoisin, että se kuitenkin se Pariisin matka oli se joka varsinaisesti avasi Ilmarin silmät tähän kansainvälisyyteen, koska hän oli niin tohkeissaan maailmannäyttelystä, kirjoitti siitä artikkeleita, ja se oli niin kuin maalaispojalle voi kuvitella, että se on ollut elämys, ja se on niin kuin, se tavallaan hetkessä kansainvälisti hänet, ja hän oli sitten etulyöntiasemassa palattuaan Suomeen, kun hän toi niin kuin sitä kansainvälisyyttä tullessaan, ja se sitten varmaan näkyy myös hänen suunnitelmissaan. Et muun muassa kun se iso muna tehtiin tuota, hänen sitten näyttelyssään esiintyvä 2-metrinen muna, niin tuota, meidän 8 hengen kurssi teki sen käsin, omiin käsin. Osa vannessa haasi niitä kaaria sinne munan sisään, ja osa taas hioi niitä, ja osa rakensi sorvia, missä se muna pyörii sitten, ja osa päällysti sitä sitten säkkikankaalla, ja osa levitti kipsiä, ja osa koko porukka niin kuin teki sitä munaa, ja se oli siis aivan mahtava, ja Imma oli mukana siinä. But then in 1946, because there was a stream of students moving to Helsinki to study at the University of Helsinki, but there was no housing. So there was a kind of collection, national collection of money, and a dormitory complex was built called Domus Academica in Helsinki. And there was a competition of the furniture, of the rooms, public spaces, and Tapiovaara's and their company won the commission, which meant that they could use the serial production, because there were more than 100 similar rooms, lobby spaces, and of course the most famous outcome of that project is this Domus chair on which I'm sitting right now, designed in 46-47. Musta on kiva ajatus, että voidaan yhdistää uutta ja vanhaa, perittyä, ostettua, ja mun lapset voi ostaa niitä vielä tulevaisuudessa, että tää on ihan takula tuoli, joka tulee menemään vielä seuraaville sukupolville. Tässä tuolissa on vaan niin mukava istua, että syödessä nämä pienet käsinojat ei ole tiellä, mutta sitten myöhemmin siihen voi sillä tavalla rentoutuneesti nojaillen jatkaa keskustelua, kun ruoat on syöty jo aikaa sitten ja juttu luistaa. And it became a kind of most typical chair in schools, auditoriums, and also in homes. It was a crossover furniture, as Aalto's furniture, both used in private domain and public domain. And it also became the first Finnish design, international design hit after the war in Finland. And then it made a breakthrough to the American market when the Nola Associates took it into their assortments with the name Finchair and selling it in masses in the US in the early 50s, which was of course unheard of coming from this post-war ravaged Finland.
Siinä piti ottaa saveja käsiin ja puristaa sitä puristamalla, ei muotoilla mitenkään, vaan puristamalla muotoilla pelkästään. Kahdella kädellä ja yhdellä kädellä. Et kun tuntee tekemisen, valmistamisen, rakenteet, liitokset, materiaalit tuntee, niiden luonteet, niin se sitten se muotoilukin sitten ja funktio syntyy sitten paremmin siihen sitten. Sympaattinen. Kyllä se vetää vieläkin vaan hiljaiseksi. Ja aivan äärettömän mukava tuoli istuu. Että tämä on niin kuin vintagekauppiaiden ja design-toimittajien taholta valittu vissiin 2-3 kertaa maailman kauniimmaksi esineeksi. Tämä on oikeasti suunniteltu vuonna 1949. Inhimillinen, ajaton. This kind of universal chair, multipurpose chair became this kind of red thread in Tapiovaara's production, kind of redesigned in many variations. There is the Stomus chair and Lukki chair and Nana chair and Kiki chair and this continuous stream of remodeling and rethinking the universal chair, which is kind of red thread. And then we're building spin-offs and product families from those things, like from the Lukki chair, kind of Lukki family of things. From the Kiki chair in 1960, the Kiki family of, you know, couches and easy chairs and stacking shelf systems. Tämähän on hyvin kevyt, siis tämä ei paina paljon mitään. Johtuen siitä, että tässä onkin vaan vaneri istuu, jossa nämä paksut kohdat, mihin jalat ja selän pinnat istutetaan, niin ne on vaan täältä, vaan siltä osin täällä pohjassa liimattuna. Ja koko tämä rakenne syntyy yhdellä prässäyksellä. Ja se on se idea, miten tämä tuoli oli niin halpa valmistaa, ja siitä tuli erittäin suosittu. No, after the war, 45 to up to early 1950s, as I said, wood was the only available material. So it was not kind of free choice, do I do it in wood or not. You had to do it in wood. Even the building was mostly in wood, one family houses for frontmen. So the whole Finland became actually went back to this wood culture after the war because of these after-war conditions. But then, of course, the kind of restrictions of material started to loosen up in the early 50s. And in 51, it was allowed to use metal again. Perhaps most famous steel tube chair is the Kiki chair from 1960-61. Immensely stylish and sturdy construction, almost unbreakable in many ways, which became a huge hit and very much used by architects. Then Tapiovaara had become international. You know, its products were selling in Europe. So the next step, of course, is to internationalize yourself as a person, which he was able to do, and even to the US, the promised land of design and mass market and mass production. He had a one-man show in Chicago in 1952, and on base of that, the design school, the Institute of Design at Illinois Institute of Technology, invited him to become a visiting professor. And of course, that was the new Bauhaus, founded by Laszlo Moholy-Nagy in 1930s in exile. And the School of Architecture and the same building, of course, run by Mies van der Rohe. So he was always very keen to see that the Finnish market is not big enough. You have to go abroad, and he was doing that continuously throughout his career. And so was kind of rare personality. And of course, Alvarado had done that in the early 1930s, but he was also an exceptional figure in that way. They were kind of atypical, but kind of good role models for the designers to come, that the work field is the whole world, not just Finland. Immahan oli tämmöinen, vaikka hän oli tiesi olevansa tämmöinen stara ja paras ja hyvä suunnittelija.
ja tähti, niin hän ei ollut diiva. Hän oli aina pelkkä ihminen. Vaatimattomalla tavalla niin kuin mestari ja guru.